ensin sieltä aluksi niinku syöksystä vähän tossa niinku one for a team. Eikö ollut hyvä niinku? Ei me ruveta syöksyllä tossa. No mitä sä ottais niinku sellasen korkeen polven asennon? Jätkä vetäis niinku sinistä lämmin ja mä tähän ottais niinku. Eikö se ole hyvä? Ei me nyt oteta polven asentoa aikaa tähän. Huomaa, että jätkä ei oo pelannut.